Jes, tervetuloa tänne Vilpen älykattoseminaariin tai webinaariin. Ensimmäiseen sellaiseen, mutta ei varmastikaan viimeiseen. Meillä on tänään tulossa mielenkiintoinen ohjelma. Päästään kuulemaan useastakin eri aspektista sitä, että mitä näillä älykatoilla oikein meinataan, mitä niillä voidaan tehdä, millaisia tulevaisuuden näkymiäkin meillä on. Ja kuullaan sekä täältä meidän Vilpen sisäisiltä henkilöiltä, että sitten myös meidän yhteistyötahoilta vähän ajatuksia tähän liittyen. Mutta sitä suuremmitta puheitta, niin hypätään eteenpäin. Ja mitä me oikeastaan täällä Vilpellä uskotaan, niin se on se, että rakennuksen ulkokuorilla on iso, sanotaanko, rooli meidän ilmastonmuutoksen torjunnassa. Sekä siinä, että me voidaan oikeasti asua tällä maapallolla kaikki terveellistä elämää. Ja me ollaan viime vuosina siirrytty siihen, että me laitetaan paljon enemmän vaatimuksia myöskin meidän rakennusten näille ulkovaipoille. Me halutaan laittaa viherkattoja, me halutaan laittaa sinne aurinkopaneeleja, kaikki näitä teknologioita, mitä me tullaan tarvitsemaan siihen, että me oikeasti pystytään kaikki asuttelemaan maapallolla. Mutta me ollaan menty aika kauas siitä, että me voitaisiin sanoa oikeasti ihan rintarottingilla ja käsi sydämellä, että me rakennetaan myöskin turvallisia ja terveitä rakennuksia, jotka varmasti kestää ja säästää meidän planeetan resursseja. Tätä kautta meidän mielestä on äärimmäisen tärkeää se, että me huolehditaan myös, että rakennuksen ulkovaippa, kuten katot esimerkiksi, mihin tänään fokusoidaan aika paljon, niin pysyy oikeasti kuivina. Niiden eristeet toimii niin kuin pitäisi. Ne toimii niillä arvoilla, joita saadaan myöskin labra-olosuhteissa, niin oikeassa maailmassa, eikä vaan siellä labran puolella. Ja tähän me uskotaan, että me pureudutaan hyvin vahvasti uudella teknologialla ja näillä meidän älykattokonsepteilla. Me uskotaan siihen, että terveiden rakenteiden ja uusien teknologioiden yhdistelmällä me voidaan oikeasti tehdä parempaa ja turvallisempaa rakentamista sekä Suomessa että ulkomailla. Ja nämä uudet hienot aurinkoenergiavoimalat, mitä meillä on täällä Vilpenkin katolla ja viherkatot esimerkiksi, niin kyllä ne valitettavasti vaan on semmoinen kohta, jossa ollaan menty tosi nopea ja vauhdikas teknologinen hyppäys, ehkä ihan miettimättä loppuun asti sitä, että kuinka me voidaan turvallisesti ja tukevasti nämä kaikki asiat laittaa tuonne katoille. Meillä on valtava määrä enemmän talotekniikkaa katolla kuin koskaan aikaisemmin. Ja kyllä me nähdään omasta datasta, että joka kerta, kun sinne katolle tehdään jotain uutta, niin se on myöskin potentiaalinen vuotokohta. Ja me uskotaan, että älyllä me voidaan tätä taklata. Mä olin tuossa itse asiassa, mä oon tullut alle 24 tuntia sitten takaisin Suomeen tuolta Jenkeistä. Ja siellä oli Jenkkien isoimmat kattolan messut todella hienossa Las Vegasin messukeskuksessa, aivan järkyttävän kokoinen. Ja aivan järkyttävän monta kattovuotoa. Siis ei ajattelisi, mutta sielläkin aavikon keskellä niin monta päivää satoi. Ja koko viikon se messukeskuksen katto vuoti useasta kohtaa, joka tarkoitti sitä, että useita osastoja siellä messuilla jouduttiin siirtymään paikasta A paikkaan B. No, matkalla tänne messuille, niin Helsinki-Vantaalla Saavia keskellä siinä kulkuväylää, mitä täällä tapahtui taas meillä nyt, kun lämpötilat on sahannut 0 ja 30 välillä pakkasen puolella, niin meillä on täällä Vilpelläkin kattovuotoja. Ja onneksi niitä ollaan pystytty rajaamaan meidän sensysteemillä. Mä en ole ehkä kaikista paras tyyppi kuitenkaan kertomaan sitä, että mikä varsinaisesti on kaikki nämä hienot tekniset salaisuudet ja muut, mitä meillä on tässä älykattosysteemissä. Mutta mä voin kertoa sen vielä, että me uskotaan vahvasti siihen, että datalla me pystytään luoda parempaa huomista. Siten, että me saadaan dataa näistä katoista, niin kuin me saadaan dataa myös meidän ilmanvaihdosta, lämmityksestä, energiasta, sähkönkulutuksesta, niille päätöksentekijöille, jotka voi käyttää sitä dataa käyttökustannusten ja resurssien säästämiseen. Tällä me pystytään oikeasti tukemaan sitä, että meillä ei kulu korjaukseen niin paljon rahaa tulevaisuudessa kuin mitä meillä kuluu nykyään. Me voidaan pidentää meidän kohteiden elinikää. Ja näistä aiheista meillä puhuu tänään äärimmäisen mielenkiintoinen joukko kovia osaajia. Ja hypätään tästä saman tien seuraavaan tyyppiin, joka on sitten, vielä kun mä osaan mennä oikeaan suuntaan, niin joka on Jari Suuronen Työtehoseuralta. Ja Jari tulee kertomaan onnistuneen kattorakentamisen edellytyksistä
Ja muistakaa vielä semmoinen, että heittäkää koko ajan vaan noita kysymyksiä joko tuonne Q&A:han tai sitten chatin puolelle. Niitä tulee käymään tehokkaasti sitten näiden esitysten jälkeen läpi. Kiitoksia omasta puolestani oikein hyvää webinaaria kaikille. Hei vaan kaikille ja tervetuloa tosiaan minunkin puolesta tänne webinaariin. Mun nimi tosiaan on Jari Suuronen ja olen kattojen kanssa työskennellyt ihan tuolta erilaisissa tehtävissä tuolta 80-luvun alusta ja saanut sitä kautta monenlaista perspektiiviä tuohon onnistuneisiin ja epäonnistuneisiin ja haasteellisiin kattorakenteisiin ja muihin. Kattojen rakentaminen, niin kuin muukin rakentaminen, niin tätähän on säädelty erilaisilla laeilla ja hyvää rakentamistapaa kuvaavilla ohjeilla. Ja oikeastaan meillä on niin kuin velvoittavaa lainsäädäntöä tulee tuolta ympäristöministeriön asetuksesta vuodelta 2018 asti voimaan tämmöinen kuin rakennusten kosteustekninen toimivuus, joka käsittää vesikatolla sen katteen ja sen mahdolliset alusrakenteet kokonaisuudessaan, että ne saadaan toimivaksi. Ja lainsäätäjä on antanut meille kaksi keskeistä hommaa, oikeastaan ainoat hommat, mitä katolla on. Eli katolta veden tulee poistua rakennusta vahingoittamatta. Siellä tulee olla sille kyseiselle katteelle sopiva kaltevuus ja tiiveys. Eli tämä on sieltä ulkoapäin tuleva kosteuden hallinta meille, mutta meille myöskin sinne rakennukseen tulee muualta päin kosteutta, eli sieltä sisältä asumisesta, lämmittämistä, käytöstä ennä muusta. Eli tuo 26 ja 27 pykälä on niin kuin velvoittavia pykäliä silloin, kun lähdetään kattoa tekemään. Eli hirveän paljon meidän katontekijöiden ei tarvitse niin kuin tuota lainsäädäntöä tuntea. Eli tuossa on tiivistettynä oikeastaan, mihin kaikkiin asioihin tuolla yläpohjan rakenteessa tulee kiinnittää huomiota ihan tuolta kantavasta rakenteesta, sen ilmatiiveyteen ja lämmön eristävyyteen, kuten sitten tuo lainsäätäjän määräämä tuo vedenpitävyys ja riittävä vedenpoisto siellä, kaikki ne yksityiskohti. Tuossa oikealla puolella olevassa kuvassa, se on kuvakaappaus uudesta viime vuoden alussa julkaistusta Rillin 107 rakennusten kosteuden ja vedeneristyksen kosteuden ja vedeneristysohjeet oppaasta, niin tuo kuva kuvastaa erittäin hyvin, että mistä kaikkialta sitä kosteutta tuonne ja rasitusta tuonne kattorakenteisiin tulee. Meillä on ulkopuolelta erilaisia säävaihteluja, säärasituksia sisäpuolella meidän asumistottumuksista, liikkumisesta, saunomisesta, kokkaamisesta, pyykkäämisestä ynnä muusta liittyviä rasituksia. Ja nämä kaikki meidän täytyy siinä onnistuneessa kattorakentamisessa osata hallita. Tämä oikeastaan tämä palluraviidakko kuvastaa sitä, että missä kaikissa vaiheissa meidän on mahdollisuus vaikuttaa tuohon yläpohjarakenteen toimintaan. Eli suunnittelupöydältähän se lähtee. Suunnittelijalla on jonkunlaiset ohjeet, tuleeko ne sitten kaavoittajalta, tilaajalta tai jostain muualta. Mutta siinä vaiheessa me määritellään siellä suunnittelupöydällä jo hyvin pitkälle, mitä materiaaleja me voidaan käyttää ja mitkä materiaalit eivät siihen kyseiseen rakennukseen sovellu. Sitten tietenkin, miten siellä työmaalla sen työmaan tuotanto ohjataan. Siellä pystytään vaikuttamaan hyvin paljon siihen kattorakenteeseen. Ja vaikka meillä olisi kuinka hyvät suunnitelmat, kuinka hyvin ohjattu työmaa, mutta siellä toteutuksen aikana voidaan myöskin tehdä ihan vahingossa tai jostain laadunvarmistustoimenpiteiden täyttämättä jättämisestä erilaisia toteutusvirheitä. Ja sitten tietenkin, mikä on, niin kaikkia rakennusosia täytyy huoltaa, niitä täytyy ylläpitää. Ja näiden kautta taas tulee tuonne suunnitteluun myöskin sitten taas impulsseja sitten seuraavia kohteita vastaan.
Ja siellä työmaalla se olosuhteiden hallinta on hyvinkin merkityksellistä. Eli me ei pystytä vaikuttamaan noihin meidän sääolosuhteisiin. Meillä voi olla rakentamisvaiheessa, tuossa ylärivissä, vasemmanpuolimmassa kuvassa ollaan asentamassa erittäin kosteissa, sumuisissa olosuhteissa lämmöneristettä tuollaiselle loivalle vesikatolle. Tuo keskimmäinen ylärivin kuva kuvastaa sitä, että näitä olosuhteita, mitä tänä päivänä on, me tehdään taivas alla lumisateessa, vesisateessa niitä kattoja. Voi olla ne olosuhteet, niin kuin tuossa oikeanpuolimmassa yläkuvassa on, nämä ympäröivät rakennukset ja rakennuksen muotojen haasteellisuus ja yksityiskohdat asettaa siihen hyvät, erittäin suuret haasteet sen toteutuksen onnistumiselle. Tuolla alarivissä sitten meillä on erilaisia ratkaisuja, me voidaan tehdä sääsuojissa tai me voidaan tehdä teollisuussa olosuhteessa niitä kattorakenteita ja silloin me saadaan sinne työn aikana pysymään ne rakenteet kuivana, mutta siellä kumminkin aina tulee sitten erilaisia liitoskohtia ja muita. Ja sitten sen kokonaisuuden täytyy kumminkin toimia niin kuin rakennusfysikaalisten ominaisuuksien perusteella. Tai toimii rakennusfysikaalisten niin kuin oikealla tavalla. Ja sitten jos jossakin vaiheessa menee pieleen, niin ne seuraukset voi olla aika haasteelliset, kalliit ynnä muut. Eli se, että kuinka nopeasti me reagoidaan sitten mahdolliseen ongelmaan, niin sillä on jo suuri merkitys siihen kustannuksiin. Ja se ongelma syy täytyy selvittää mahdollisimman nopeasti. Sitä kautta saadaan myöskin vaikutettua kustannuksia. Niin kuin tuossa on kolme esimerkkiä vasemmanpuolimmassa kuvassa on, vaikka siinä on maarakenteita, maata vasten olevia rakenteita, niin siinä oikealla puolella tuolla alueella niin siellä on joka tapauksessa vesikatto, liikennöity vesikatto ja sen alapuolella on käytettäviä tiloja. Ja tuosta kuvasta voi jo päätellä, että tuollaisen rakenteen korjaaminen maksaa, sanotaanko kertaluokkana, tuolla useita kymmeniä tuhansia, mennään varmaan jo tuonne kuusinumeroisiin lukuihin. Keskimmäisessä kuvassa meillä on ollut sekä ilmavuotoa ja puutteellista tuulettusta. Rakenteet ei ole päässyt kuivumaan ilmavuotojen kautta. Ja tuo keltainen lämmöneriste, niin se on tuo tummempi osa siinä, niin se on ihan kosteus. Ja oikeanpuolimmassa kuvassa nähdään taas ilmavuotoa tai voi olla kattovuotoa ja siellä taas tämmöiset herkät mikrobivaurioille alttiit materiaalit on ruvennut jo vaurioitumaan ja kautta tulee kanssa sitten kustannuksia. Eli kustannuksia tulee joka tapauksessa, jos siellä jotain ongelmaa on, niin puhutaan joka tapauksessa jo se selvittäminen maksaa satasia, ellei peräti tonneja. Ja meillä on erilaisia laadunvarmistustoimenpiteitä. Me voidaan työn aikana, työn jälkeen, me tehdään mallitöitä tai vesipainekokeita tai jotain tutkimuksia ynnä muita, mutta yleensä nämä tulee siinä vaiheessa esille ja siinä vaiheessa käyttöön, kun on tapahtunut jo jotain. Se maksaa, on se sitten jotain sähköimpulsseja hyödyntävä menetelmä tai jotain simulointeja, lämpökuvauksia ynnä muita, sinne tulee kalustoa, sinne tulee henkilökuntaa paikalle. Meillä kumminkin on mahdollisuus myöskin nykyaikaisilla välineillä, nykyaikaisella tekniikalla päästä tämmöisiin jatkuvatoimisiin kosteuden seurantoihin, jolloin meille tulee sitten itse asiassa hälytykset jo siinä vaiheessa, kun siellä se ongelma rupeaa syntymään, eikä siinä vaiheessa, kun meillä on siellä kyseisellä kohteella ongelma jo päällä, jouduttu menemään pahimmissa tapauksissa väistötiloihin, on saattanut jotain tuotantoa mennä pilalle tai jotain muuta vastaavaa. Eli näillä sanoin kiitän mielenkiinnostanne ja pyydän sitten seuraavan luennoitsijan paikalle. Eli Mikko Pirkola Vilpeltä tulee kertomaan Botnia-hallin case-tapauksesta. Kiitos.
No joo. Tervetuloa vaan munkin puolesta tähän webinaariin. Mä oon Mikko Pirkola ja toimin Vilpellä aluemyyntipäällikkönä. Ja mä oon saanut tässä Botnia-hallikeisissä olla mukana ihan alusta alkaen suunnitteluvaiheesta jo lähtien. Eli Botnia-halli, joka on Suomen suurin sisähalli, se on kärsinyt pitkään kallista ja vaikeasti korjattavista vuodoista. Hallista sen verran, että se on 1997 rakennettu ja se toimii urheilu- ja tapahtumakäytössä. Katon pinta-ala tässä on noin 17 000 neliöä, muodoltaan se on kaareva ja katemateriaalina toimii PVC. Omistajana tässä on Vaasan seudun Areenat kuntayhtymä ja tällä hetkellä katturakkaa tekee Tebrus Oy. No, lähtötilanne. Tiedettiin, että on ollut vaikeasti korjattavia vuotoja, villa on ollut märkää, on tullut jopa vettä tupaan niin sanotusti välillä. Ja vuoto-ongelmia myös vanhalla katolla lisäsi se, että siellä oli tämmöiset vedenohjurit, jotka sitten ajan saatossa syystä tai toisesta vähän pettäneet ja toimivat sitten lisää vähän harmia tässä kohteessa. Ja kun on kyseessä näinkin iso katto, muodoltaan kaareva, niin haasteelliseksi tekee totta kai se, että ilman nosturia niin sinne ei mennä. Eli korista käsin sitten menty tekemään paikkauksia. Ja oikeastaan niissä korjaustilanteissa niin vaan ne selkeimmät, näkyvimmät on saatu korjattua, että pienempiä piileviä on saattanut jäädä sitten huomaamatta syystä, että ei ole pystytty paikantamaan tarkkaa paikkaa. Ja viimeisten vuosien ajan niin korjauskustannukset pyörii tuolla kuusinumeroisissa luvuissa, aika isoa summaa. No, me tiedettiin, että meillä voisi olla tähän ratkaisu ja lähdettiin ehdottamaan tänne sitten tämmöistä Vilpe Sense-tuoteperhettä, johon kuuluu vuotopaikantimet, paikantaa ja hälyttää vuotoja katolla. Tässä kohteessahan niitä oli ollut. Ja sitten meillä on tämmöinen kosteudenhallintajärjestelmä, joka tarpeen mukaan tuulettaa ja valvoo sitten sitä rakennetta. Ja tämän kokoisessa kompleksissa sitten saatiin tämmöinen paketti sinne aikaiseksi, että kaiken kaikkiaan kohteeseen tulee menemään 487 vuotopaikanninta. Sinne tulee meneen 14 kappaletta imureita tuonne harjalle, johon liitetään tämä Vilpe Sense peruspaketti sitten kiinni. Ja nämä kaikki jaetaan tasaisesti vielä noihin mobiilitukiasemiin. Ja sitten mitä tulee kustannuksiin, niin sanotaanko, että tämmöisessä arvio 2,5 miljoonaa kokonaiskustannuksissa, mitä tässä katosta on tullut, niin näiden hinta asennettuna on jossakin 60 tonnin luokassa, että suhteellisen pieni kulu tässä kohtaa. Ja tietenkin, kun älytuotteisiin investoi, niin tuo säästöä katohuollossa, katto pysyy hyväkuntoisena ja elinkaari sitä katto pitenee. Kiitos mun puolesta ja seuraavaksi tulee sitten kosteusturvallisia ja energiatehokkaita kattoja asiaa kertomaan Klaus Viljanen ja Veli-Pekka Lahti. Tervetuloa meidänkin puolesta. Ja siinä olikin hyviä esimerkkejä käytännöstä, niin siirrytään vähän tutkimuksen maailmaan. Ja Klaus Viljanen, sulla on pitkä historia rakennusalan tutkimuksesta, niin kerrotko meille, että minkä tyyppistä tutkimusta olet tehnyt? No joo, kyllä. Että oikeastaan tuossa 2012 vuonna niin diplomityössä, niin silloin jo aloitin kattorakenteiden tutkimukset. Ja siinä tutkittiin loivia kattorakenteita ja niiden kosteusteknistä toimintaa ja tuuletusasioita myös. Ja sitten viime vuonna valmistui tuo väitöstutkimukseni ja siinä jatkettiin samoissa asioissa, eli myös yläpohjarakenteiden kosteusteknistä toimintaa ja tuuletusasioita, mutta myös seinärakenteiden vastaavia. Ja olen tutkinut myös paljon muutakin muissakin yhteyksissä rakennusten ulkovaikkarakenteiden toimintaa. Onko jotain, mitä olet niin kuin huomannut näiden eri rakenteiden välillä, että minkä tyyppisiä eroja niille esiintyy, tämmöisiä merkittävimpiä eroja? No on toki muistettava, että Suomessa katot jaetaan yleensä loiviin kattoihin ja jyrkkiin kattoihin. Ja silloin kun puhutaan tuuletusratkaisuista, niin tuuletusratkaisut on hyvinkin erilaisia. Sehän niin kuin vaikeuttaa asiaa siinä, että esimerkiksi suunnittelukannalta, niin meidän pitää pystyä suunnittelemaan hyvinkin erilaisia kattoja toimivina ja oikein tuulettuina.
esimerkiksi Suomessa jyrkillä katoilla tyypillinen tuuletusratkaisu on tämmöinen 100 mm korkea tuuletusväli. Ja sitten toisaalta loivilla katoilla ratkaisut on sitten ihan erilaisia ja ei ole varsinaista tuuletusväliä. Kyllä. Mikä sitten on sun mielestä niin kuin kattojen toimivuuteen vaikuttavimmat tekijät, mutta noista merkittävimmät jutut, mitkä sitten vaikuttaa siihen toimivuuteen, esimerkiksi materiaalit tai rakenneratkaisut? No, kyllä mä sanoisin, nyt kun puhutaan tuuletuksesta, niin tavallaan se niin kosteusturvalliseen toimintaan vaikuttaa se oikeanlainen tuulettuvuus ja sen toimivuus. Eli meidän kattorakenteessa pitää olla tietty tuuletusreitti ensinnäkin, ja sitten toisaalta se pitää olla mietitty, mitä ilma liikkuu katossa. Eli yleensä puhutaan tästä painovoimaisesta ilmanvaihdosta, tai sitten toisaalta kattorakenteiden tuulettuvuus voi perustua tuulen paineeseen. No, nyt kun on aihetta paljon olet tutkinut, niin minkälaisen näkemyksen olet sitten muodostanut, että voiko kattoja tuulettaa vaikka liikaa tai liian vähän? No, liian vähän ei saa missään nimessä tuulettaa. Se johtaa siihen, että kosteus kertyy kattoon, se ei poistu sieltä, ja sitten voi myös esimerkiksi johtaa lumen sulamiseen katolla, jään muodostumiseen, tämmöisiin vaarallisiin tilanteisiin. Että aina pitää olla tietty perustuuletus, mutta sitten esimerkiksi tämä väitöstutkimus, niin tulokset siinä viittasivat siihen, että myöskään liiallinen tuulettaminen ei ole järkevää. Eli Suomessa kattorakenteiden tuuletus, kun se tehdään, suunnitellaan myös vapaaksi tuuletuksessa niin sanotuksi, niin tuuletusmäärät on noin 100-200 vaihtoa tunnissa. Ja rakenteen toiminnan kannalta se on vähän niin kuin ylimitoitettua. Eli riittävä ilmanvaihto olisi sieltä 20 hieman ehkä ylöspäin vaihtoa tunnissa. Eli meillä on niin kuin tämmöinen tavoiteltava taso sille tuuletukselle, mutta mistä tietää, että onko se katon tuuletus toimiva? Minkälaisia merkkejä löytyy sitten, jos tuuletus ei olekaan sitä, mitä sen pitäisi? Joo, no tämäkin riippuu kattorakenteesta sitten, että esimerkiksi luovilla kattorakenteilla tänne havainnointi on vaikeampaa. Esimerkiksi ullakkotilaisissa katoissa, jyrkiskatoissa, niin me voidaan jokainen mennä tarkastamaan vaikka oma kotimme sinne ullakolle ja katsomaan, onko siellä merkkejä liiallisesta kosteudesta. Ja hyvin tyypillinen esimerkki on sellainen, että vesijärvi tiivistyy sinne vesikaton alapintaan ja sieltä sitten joko tippuu lämmöyristen päälle. Eli se on jo merkki siitä jatkuessaan pitkiä aikoja, että tuuletus ei välttämättä ole kunnossa. Kyllä. No sitten sinä teit Vilpelle tämmöisen senseen liittyvän tuuletuksen tutkimusta ja siinä tehtiin simulointeja sitten erityyppisille rakenteille. Niin voitko kertoa meille, että mitkä oli ne merkittävimmät havainnot, mitä tässä tuuletuksen toimivuuteen liittyen teit? Eli tutkimuksessahan verrattiin alipainetuuletusta ja sensellä toteutettua älykästä tuuletusta. Joo, kyllä. Tämä tehtiin tämmöinen laskentamalli loivalle kattorakenteelle, joka oli niin kuin tänne hyvin eristetty katto nykyaikaisella lämmönläpäisen kertoimella. Siinä tarkastelussa tämä katto oli erittäin kosteudeksi. Ja sensejärjestelmällä tuuletettuna tämä kosteus saatiin hallitusti pois rakenteesta jopa vuoden aikana tai ehkä enintään 2 vuoden aikana. Kun taas sitten perinteinen alipainetuuletus poisti kosteuden 3 vuoden aikana. Eli se on niin kuin selkeästi tämä sense pystyi sitten nappaamaan, että nyt pitää tuulettaa enemmän ja tehosti sitä tuuletusta. Ja toisaalta ei pelkästään kosteuden poistuminen rakenteesta, vaan tämä sensejärjestelmä nosti tämän kattorakenteen kosteusturvallisuutta. Eli tässä tarkastelussa myös arvioitiin myös niin sanottua homeindeksiä, joka muodostuu sitten tyypillisesti tänne rakenteen yläosiin ja siinä katevaneriaalapinnassa sitten oli selkeästi alempi homeindeksiarvo tällä sensejärjestelmällä kuin alipainetuuletuksella. Mielenkiintoisia havaintoja. Sitten siinä tutkittiin myös tätä lämmön johtumista sinne rakennukseen sisälle. Niin kerro vähän, että miten tuuletus vähensi sitten sisäilmaan johtuvaa energiaa. Joo, kyllä. Meillähän Suomessa tällaiset loivat katot esimerkiksi
kumma bitumikermi ja näin poispäin, ne lämpenee erittäin kuumaksi kesällä ja voidaan saavuttaa esimerkiksi 70 asteen lämpötiloja. Ja tosiaan niin kuin sanoit, tämä johtaa siihen, että sisäilmaan kohdistuu merkittäviä lämpökuormia yläpohjan rakenteen läpi. Ja tämän tarkastelun perusteella ei pelkästään tämän kosteusasia, vaan myös energiatehokkuusasiat, eli tämä CC-järjestelmä poisti tästä lämpökuormasta 10-20% verrattuna tuulettumattomaan rakenteeseen. Ja sitten toisaalta alipainotuuletus poisti ehkä puolet tästä. Kumpikin toimi jossain määrin hyvin. Joo. Miten sitten sä koet, että tämmöinen älykäs tuuletus, tässä nyt on jo vähän tuuletuksesta puhuttu, niin mitä sä näet, että tällä voidaan parantaa niiden rakenteiden kosteusturvallisuutta? Joo, no itse asiassa väitöskirjassakin, minkä tein viime vuonna, niin siihen havaittiin, että tuuletus, sillä on tietty optimitaso, ei pidä liikaa tuuletta, niin tämmöisen tavallaan katon suunnittelu tässä mielessä, niin se on hyvin vaikeaa, mutta esimerkiksi tämmöinen sensajärjestelmä pystyy sitten nappaamaan sen toivotun toiminnallisuuden, eli pystytään se ilmanvaihtuvuus rajoittamaan sieltä liiallisen suurelta tasolta, maltilliselle tasolle, optimitasolle. Ja silloin tässä yläpohjan rakenteessa tapahtuu se, että saadaan nostettua hieman lämpötilaa tällä rakenteen ulko-osassa, joka sitten toisaalta lisää kosteusturvallisuutta katossa. Pystytään optimituuletuksella sitten hoitamaan rakennekin kuntoon. Kyllä. Hyvä. Sitten tämmöinen kevyt kysymys, että tutkijan näkemys, mihin asioihin rakentamisessa tulisi kiinnittää huomiota, jotta rakennukset olisivat mahdollisimman pitkäikäisiä? Mikä meillä tällä hetkellä on semmoinen asia, mihin meidän pitäisi nyt vielä kiinnittää alalla huomiota? No kyllä ilman muuta kosteusasioiden ja kosteusturvallisuuden arvostuksen nostaminen, että ei sitä edelleenkään nykypäivänä liikaa ole esillä ja sitten kaikki toimijat ihan lähtien suunnittelupöydältä sitten rakentamiseen, niin pitää sen vastuu kantaa ja pyrkiä kosteusturvallisiin rakennuksiin. Ja toisaalta myös toivoisin semmoista niin kokonaisvaltaista otetta tähän, että myös niin kuin kosteudenhallinta-asiat ja työmaalla ja niin kuin jokainen kantaa kortensa kekoon. Kyllä, tämä on yhteispeliä kyllä kaikilta. Kyllä. Asiaan perehtyneet. Mitäs sitten, onko sun mielestä vielä jotain, mitä me ei ole tarpeeksi tutkittu tässä alalla, esimerkiksi niin kuin rakenteiden tuuletuksesta ja tästä kosteuden hallinnasta? Mikä olisi semmoinen juttu, mihin olisi syytä vielä vähän kiinnittää huomioon? Joo, kyllä siinä niin kuin väitöstutkimuksessa tavallaan tunnistettiin, että nythän meillä on yläpohjarakenteiden lämmönläpäisykerroin erittäin alhainen ja se on itse asiassa parasta tasoa maailmassa, eli erittäin hyvin lämmöyristettyjä kattorakenteita esimerkiksi on Suomessa käytössä ja edellytetään tehtävän. Ja tämä johtaa siihen, että yhdistettynä tähän ennustettuun ilmastonmuutokseen yläpohjarakenteiden kosteustekninen toiminta, se ei tule ainakaan paranemaan, se tulee mahdollisesti heikentymään. Eli jatkossa mun suositus on, että me aloitettaisiin tämmöiset kosteusmittaukset, monitoroinnit erilaisista yläpohjarakenteista, alettaisiin seuraamaan tilannetta ja sitten pystyttäisiin reagoimaan tarvittaviin toimenpiteen. Kyllä on ihan samaa mieltä. Ilman dataa me ei tiedetä, mitä siellä rakenteessa tapahtuu. Kyllä, nimenomaan katoissa, kun siellä harvoin käydään tsekkaamassa tilannetta. Hyvä. Kiitoksia meidän puolesta. Ja seuraavaksi tulee Niina Tyni kertomaan vähän Vilpesens-ratkaisun kustannuksista ja säästöistä. Kiitoksia vaan, VP ja Klaus. Mielenkiintoista aina kuulla teknistä tutkimusta ja näkökulmaa tähän asiaan. Minulla on kunnia ottaa viimeinen puheenvuoro tähän webinaariin vähän myynnin näkökulmasta ja puhua vähän rahasta, kustannuksista ja sitten myöskin säästöistä. Mä vähän summaan tätä Vilpesense-tuoteperheen ratkaisuja ja tuotteita, että näillä voidaan monenlaisia kohteita ja tarpeita hoitaa. Ja
Tässä on nyt muutamia esimerkkejä, esimerkiksi tämmöinen loiva villajäristeinen bitumikermikatto, jossa on silmällä vaikea havaita mahdollisia vuotoja. Ja sitten myös tässä rakenteessa erittäin tärkeää, että tuuletus toimii hyvin. Kuultiin tuossa paljon teknistä dataa myöskin edellisiltä puhujilta, joten tämä on ehkä aika selvä keissi myös alan ammattilaisille. Se voi olla myöskin huonosti muuten tuulettuva katto- tai yläpohjarakenne. Tuossa on aika provosoivakin kuva rakenteesta, joka on päässyt kosteudesta ihan homehtumaan asti. Tällä järjestelmällä voidaan tuulettaa myös tosiaan tämmöisiä yläpohjarakenteita. Tai se voi olla tuossa alakulmassa näkyvä alapohjarakenne, missä on ollut riittämätön tuuletus. Kosteus on päässyt aiheuttamaan aika isojakin ongelmia. Vähän vielä, että minkä takia tämmöinen järjestelmä nyt sitten kannattaisi hankkia. Eli valvontaa ja sitä tarpeenmukaista tuuletusta. Ja niin kuin tuossa tuli aikaisemmissa puheenvuoroissa ilmi, niin nyt me saadaan dataa, me saadaan sitä myöskin reaaliaikaisesti, ja sinne ei tarvitse aina mennä sinne alapohjaan tai sinne kattorakenteisiin tarkistamaan silmämääräisesti näitä asioita. Eli me saadaan tällä järjestelmällä hälytyksiä, ja tosiaan vähän säästetään ehkä omaa aikaa, säästetään myös rahaa, mikäli ne korjaukset päästään tekemään ajoissa. Silloin se on yleensä halvempaa kuin että on jo sattunut ja tapahtunut ja joudutaan korjaamaan paljon asioita. Sitten tuo energian kulutuksen säästö tulee nyt tuosta riittävästä ja tarpeenmukaisesta tuuletuksesta. Sulla on kylmällä ilmalla, me ei imetä sensellä sinne mitään pakkasilmaa. Ja sitten toisaalta, jos me ollaan ylilämpötilanteessa, niin tuuletusta lisäämällä me voidaan vähentää sitä rakennuksen sisäpuolista jäähdytystarvetta. Ja ihan oikeasti rahaa. Tässä on nyt fiktiivinen esimerkki. Meillä on 2000 neliön katto, joka on bitumikermikatto mineraalivilla eristyksellä. Ja me ollaan tässä arvioitu hinnaksi 162 000 € tälle koko katolle, kokonaisuudessaan tälle kattoremontille. Ja tähän nyt nämä kustannukset voi vaihdella isostikin, mutta tämä on tosiaan, mitä me ollaan laskelmassa käytetty keskimääräisenä kustannuksena. Ja tässä on myöskin niin kuin järjestelmä on rakennettu, tai nämä hinnat on laskettu niin, että urakoitsija asentaa nämä tuotteet sen kattoremontin ja katon asennuksen yhteydessä. Ja kaikilla näillä esimerkkikatoilla on alipainetuuletus suunniteltuna. Ja määrät vähän vaihtelee sen mukaan, mitä tuotteita me ollaan näihin esimerkkeihin käytetty. Ykkösvaihtoehto on tässä nyt vuotopaikantimilla varustettu katto, jossa on laitettu 100 vuotopaikanninta, eli 1/24. Ja näiden kaikkien tietoja haetaan yhden mobiilitukiaseman kautta sitten tuonne datahallintaan ja pilveen. Tämän järjestelmän tuotteiden ja asennustöiden yhteiskustannus oli 5 400 €. Se tekee 2,70 € per neliö, ja tähän kustannukseen verrattuna 3,3% katon hinnasta. Toinen vaihtoehto on, laskettiinkin se tarpeenmukaisella tuuletuksella, eli Vilpe Sensen peruspaketilla huippuimureihin kytkettynä. Ja tämä kaikki data yhden mobiilitukiaseman kautta meidän pilvipalveluun. Ja tämän järjestelmän asennus- ja sähkötyöt sekä tuotekustannus yhteensä 12 650 €. Eli tämä oli nyt järjestelmistä kallein, mutta tällä on koko kattopinta-ala sekä tarpeenmukaisesti tuuletettu että valvottu. Kustannus tulee tosiaan 6,33 € per neliö. Ja katon hinnasta tässä laskelmaesimerkissä 7,8%. Sitten tuo viimeinen vaihtoehto on ehkä mun oma suosikki, on nimenomaan se, että mietitään kohteen mukaisesti ja yhdistellään näitä molempia tuotteita. Eli tässä on käytetty laskennallisesti puolet kattopinta-alasta on kokonaan valvottu ja tarpeenmukaisesti tuuletettu, ja puolet on asennettu vuotopaikantimilla. Edelleen yksi mobiilitukiasema hakee sen datan tuonne meidän pilvipalveluun, ja tämän kokonaisuuden tuote-, asennus- ja sähkötöiden hinta on 8 800 €, eli 4,40 € per neliö ja 5,4% katon hinnasta. No, mitä se sitten tarkoittaa?
tai säästöinä nämä kustannukset kaiken kaikkiaan. Tässä on nyt muutama esimerkki. Meillä on ihan todellinen kohde tässä lähellä Mustasaaressa, rivitaloyhtiö, jossa rivitaloyhtiön puheenjohtaja kävi tsekkaamassa ihan satunnaistarkastuksella alapohjan kuntoa ja totesi, että täällä on ongelma. Kevyt, sora, betonista rakennetut kantavat rakenteet oli alkanut pettää. Siellä oli valtavasti kosteutta siellä alapohjassa ja sitten lähdettiin miettimään, että mitä sitten tehdään. Samaan aikaan suunnittelija oli meidät bongannut messuilla ja kuullut tästä Vilpe Sensestä ja halusi hakea tarpeenmukaista tuuletusta. Tämä alapohjan tuuletus oli alun perinkin jo rakennettu, siellä oli huippuimuri johdotettu katolle tai putkitettu katolle, mutta se jostain syystä se imuri oli lakannut toimimasta ja kukaan ollut sitä huomannut. Eli nyt sitten samalla kun lähdettiin korjaamaan tuota alapohjan rakennetta, niin sinne asennettiin meidän huippuimuri, meidän Vilpe Sensen anturointi tuonne alapohjaan ja huippuimuri katolle. Ja nyt me tiedetään tarkalleen, mikä on se alapohjan rakenteen kosteustilanne. Kun se on korjattu, niin se talo on periaatteessa pelastettu. Ei mitään hinta-arvioa, mutta kallista olisi ollut, jos olisi päässyt pahemmaksi tämä ongelma. Toinen oli sitten konkreettinen esimerkki. Tämä on Vilpen omia kustannuksia. Eikö sitä sanota, että suutarin lapset on ilman kenkiä? Ja näin oli meilläkin, että oli kattovuoto tai epäiltiin vuotoa, koska vettä tuli sisälle asti. Ja sitten mietittiin, että mistä se tulee ja mitä on tapahtunut. Siellä oli noin 1 000 neliön alue, jossa me epäiltiin se kattovuoto olevan. Jälkikäteen tehtiin vähän testimielessä meidän vuotopaikantimilla sinne asennus. Ja saatiin sitä kautta rajattua tämä vuoto 125 neliön alueelle. Ja me korjattiin tämä alue, se maksoi meille 15 000 euroa, mutta lasketaan, että me säästettiin 45 000 euroa, koska jos me oltaisiin jouduttu koko 1 000 neliön alue vaihtamaan, niin se olisi maksanut meille 60 000. Lasketaan myös näin päin, että jos ne vuotopaikantimet olisi ollut meille jo alusta asti, niin me olisi säästetty 58 000 euroa tähän meidän laskelmaan perustuen, koska nopeasti löydetty vika olisi ollut myöskin edullisemmin korjattavissa. Tässä muutama euro- ja säästölaskelma. Me ollaan koko meidän Vilpen myynnissä mielellään teidän apuna. Tässä on nyt mun yhteystiedot, mutta meidän nettisivulta löytyy koko myyntitiimi. Mikon tuossa kuulittekin jo aikaisemmin. Kuka tahansa meistä, ottakaa hiasta kiinni, soittakaa, lähettäkää viestiä, niin lähdetään etsimään teidän kohteeseen yhteistä ratkaisua. Ja webinaari jatkuu nytten avoimella keskustelulla ja kysymysten niin kuin esittämisellä ja niihin vastaamisella, että siirryn tuossa kollegojen kanssa tuonne sohvalle ja palataan siellä tähän keskusteluun vielä hetken aikaa. Kiitoksia tässä vaiheessa. Kiitos Niina ja tässä ennen kuin aloitetaan kysymyksillä, niin esittelen itseni. Tulin tähän mukaan kysymysraatiin. Olen Kimmo Kujala, toimin Vilpellä tuotepäällikkönä nimenomaan näihin älykkäisiin ratkaisuihin liittyen. Jep. Täältähän on muutamia kysymyksiä meille saapunutkin, niin alan tässä tykittää. Katsotaan, kuka saa ensimmäisen kysymyksen. Tämä on mulle mieluinen, tämä kaupallinen. Tämä tulee Mikko sulle. Asiakas suunnittelee kerrostalon kattoremonttia. Toi pinta-ala on noin 1500 neliöä. Ja kysyy, että minkälaista järjestelmää me suositeltaisiin semmoiseen kohteeseen. Kyllähän tässä voisi lähteä ihan tuolla tarpeenmukaisella tuuletuksella, huippuimureilla, myös vuotopaikantimiakin, mutta totta kai tarvitsee tietää vähän sitä katorakennetta, kuinka korvausilmat kulkee sun muuta, mutta ilman muuta tämmöisillä tässä kohteessa. Hyvä, kiitos. Täällä on tullut yksi pitkä kysymys. Mä luen sen tässä ääneen ja me katsotaan, kuka teistä vastaa sitten. Ehkä tämä on joko meidän teknisille asiantuntijoille tai arvotaan, kuka vastaa. Rakennuslehti uutisoi hiljattain, että rakentamisen laatu RAALA ry on kehittänyt uuden kokonaisvaltaisen kosteudenhallintasertifikaatin, joka on ensimmäisenä myönnetty PEAPille. Onko kosteudenhallinta tai kosteuden ehkäisy yleistymässä rakentamisessa? Osaatko Klaus vaikka vastata tähän? Joo, kyllä vastasin, että on yleistymässä. Toki
kosteudenhallinta ei ole mikään uusi asia enää rakennusalalla, että se on ollut jo varmaan 2000-luvulta asti ja siitä vaan alkanut yleistymään ja se on ihan nykypäivää ja kosteudenhallinta on semmoinen systemaattinen toimintamalli, missä me ihan sieltä suunnittelupöydältä lähtien siihen sitten, kun rakennus otetaan käyttöön, niin se tuote on kosteusturvallinen ja siellä ei ole mitään merkittäviä esimerkiksi ihmisiin vaikuttavia kosteusongelmia. Mutta kyllä varmasti se voi myös yleistyä ja erityisesti se toiminnan laatu siinä. Tykitän vaan seuraavaa kysymystä sitten tähän liittyen sen valvontaan, että miten se valvonta nyt toimii ja mistä ne hälytykset saa. Ehkä olisiko Kimmo ehkä tähän? Joo. Eli tässä nyt paljon puhuttiin siitä jo, että anturit mittaa dataa. Data siirtyy sitten aikanaan sinne pilvipalveluun. Eli kaikki mittausdata on nähtävissä siellä pilvipalvelussa. Siellä on myös tarjolla graafista esitysmuotoa sitten, että näkee ihan käppyröitä, että miten tilanne on kehittynyt siellä. Sitten myöskin niin sinne saa pilvipalvelun kautta saa hallittua niitä hälytysten asetuksia, eli siellä on erilaisia hälytysrajoja sitten, mitä pystyy käyttäjä säätämään, ja käyttäjä saa sitten hälytykset, kun rajat ylittyy ja ehdot täyttyy, niin sähköpostilla tulee sitten hälytys siitä. Ja toki myös näkyy siellä pilvipalvelun käyttöliittymässä. Tämä taloautomaatiojärjestelmän yhdistäminen sitten tällaisessa tapauksessa, saako sitä kautta ne hälytykset myöskin? Kyllä, joo, eli Vilpesense pilvipalvelussa niin se tarjoaa myös tällaisen REST-API-rajapinnan. Eli sitä kautta pystyy niin kuin kolmannen osapuolen järjestelmään, kuten jonkin kiinteistöautomaatiojärjestelmään, niin pystymään hakemaan sitä dataa sieltä. Ja sen voi valita sitten, mitä dataa haluaa käyttää niin, ja miten sen haluaa esittää siellä paikallisessa kiinteistöautomaatiossa, niin se on sitten vapaasti valittavissa, mutta data on tarjolla sen REST API-rajapinnan kautta. Tässä nyt alaan katto rakentamiseen liittyvä kysymys. Ehkä olisiko tämä Jarille sitten PIR-eristetty loiva katto. Onko tarpeen käyttää uuritettua villaa ja tuulettimia? Kyllä, samalla tavalla siellä se kosteusongelmia on tai saattaa tulla esille ja samalla tavalla niidenkin täytyy siellä kuivua ja hyvä sitä on seurata myöskin sen tyyppisen katon toimivuutta. Ei eroa muista lämmöeristä katosta millään tavalla niin kuin kosteusteknisestä toimivuudesta. Kiitoksia. Tästä ehkä jatkokysymys sulle. Tässä kysytään, että onko meillä tietoa, kuinka suuressa osassa Suomen loivista katoista on kosteusongelmia? Osaatko heittää jonkun prosentin tai joku puhumista? No, tämä on aika lailla niin kuin mututuntuma, tämä ei ole mitään tieteellistä tutkimusta, mihin tämä pohjautuu, mutta sanotaanko suurin osa, mitä vesikatoilla ilmenevistä ongelmista tulee, niin jos ei ne ole ihan silmin havaittavia työvirheitä tai reikiä katossa, niin suurin osa on kosteusongelmia, jotka tulee sieltä rakenteen sisältä. Eli jos katto vuotaa, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että katossa on reikä. Tässä asiakas kysyy, onko kerääntyvä data, tarkoittaa varmaan Vilpesensen data, myös Vilpen käytettävissä vai jääkö vain haltijan käyttöön? Haluatko VV tai Kimmo vastata? Joo, eli kaikki data, mitä sinne kerätään, niin se tietenkin näkyy vain kyseisen laitteen omistajilla, mutta Vilpellä on tietenkin pääsy kaikkeen dataan, mitä siellä on, mutta sen datan omistaa se käyttäjä, kuka on ne laitteet ostanut. Mutta että Vilpe käyttää tietenkin sitä dataa sitten myös tällaiseen niin kuin jatkokehittämiseen ja muutenkin niin palvelun kehittämiseen sitten niin paremmaksi asiakkaille. Mitä jos asiakas haluaa kieltää sen datan käytön, voiko hän tehdä sen? Kyllä se on, että ihan tämä GDPR:nkin mukaan niin asiakkaalla on oikeus saada poistettua ne tiedot sieltä, eli
tietenkin asiakkaan pitää sitten ilmoittaa meille siitä, ja me poistetaan sieltä kaikki merkittävät tällaiset niin tunnistetiedot. Data itsessään, niin sitä todennäköisesti ei sieltä poisteta, mutta se anonymisoidaan ja tosiaan se ei sitten, se jää vaan sitten vaan niin tähän kehitystarkoituksiin sitten ympärillä. Kiitos. Joo. Tässä on varmaan nyt Mikko sulle myynnillinen kysymys. Onko Sensei-järjestelmä minkä hintainen kerrostalo ja omakotitalojen katolle? No, heitetäänkö nyt tällä tavalla, että jos miettii, että yksi Sensei-peruspaketti ja huippari on noin 1000 euron luokkaa, niin... Ja alvi on silloin 0 vai 24? Nolla. Alvi 0. Joo. Okei, vai haluatko sanoa vielä lisää? Ei, se on aina tietenkin tapauskohtaisesti pitää katsoa, mutta niin kuin näin yksinkertaisuudessaan, niin tuolla voi lähteä. No, saako Vilpeltä suunnitteluapua? Mitä se maksaa? Minä voin vaikka vuorostani vastata. Ole hyvä. Kyllä, eli me mieluusti autetaan meidän asiakkaita sitten näiden kohteiden suunnittelussa, ja koska kaikki kohteethan on erilaisia, niin me tietysti sitten halutaan myös tietoa, että minkä tyyppiset rakenteet ja minkä tyyppiset osat siellä on ja mitkä on ne eristeet ja tuuletus, miten se tuuletus on järjestetty tällä hetkellä, niin totta kai me nyt teimmekö me oikein suunnitelman? Kyllä, meiltä saa myös ihan suunnitelman, mihin on merkitty sitten, että mihin suosittelemme tuotteet asentamaan, niin sitä rataa. Haluamme auttaa asiakkaita. Tässä on pitkä kysymys, mä luen teille nyt ääneen samaan aikaan, kun mä itse luen sen. Niin, pientalon ullakkotila noin 104 tila pitäisi ottaa asumiskäyttöön. Kattomuoto on aumakatto ja konesommapeltiä. Harjalle olisi tarpeen asentaa tuuletusta varten laajahko tuuletuspiippurakenne, mutta ilman siirto räystäältä poistohormille on haastavaa. Ja tuuletuksen määrän hallinta sekä seuranta kiinnostaisi. Soveltuuko laitteisto teknisesti sekä kustannuksiltaan pientaloihin? Tätä voidaan vielä tarkemmin varmaan asiakkaan kanssa käydä läpi, mutta haluaako VP tähän jonkun lyhyen vastauksen ensi altaan? Me voidaan palata tähän sitten vielä. Mutta... Joo, siis tietysti rakenteet näkemällä ja se, että miten siellä pystyy sen korvausilman sitten tuommoisessa aumakattorakenteessa järjestämään. Kyllähän sinnekin korvausilmareittejä pystyy varmasti rakenteisiin tekemään. Niin soveltuu vallan hyvin sitten tuommoisenkin rakenteen tuuletukseen. Saadaan sitten koneellinen poisto ja korvausilma hallitusti sitten suunnittelemalla ne korvausilmareitit sieltä vaan hyvin. Niin soveltuu oikein hyvin tuommoiseen kohteeseen. Mä tässä nyt itse komppaan vielä, tämä oli vähän niitä asioita myöskin, mitä mä tuossa esityksessä otin näistä huonosti tuulettuvista muista rakenteista, niin ehkä tämä on just semmoinen sitten, mistä asiakas tässä kysyy. Pystyykö Sensi-järjestelmää käyttämään myös pelkkänä valvontajärjestelmänä, eli ei tehostetakaan tuuletusta, vaan selvitetään vaan, että onko rakenteissa ongelmia? Kimmo. Joo, kyllähän sen pystyy, eli periaatteessa tämän voi ostaa pelkästään tämän ohjausyksikönkin tai tämän peruspaketin ja sitä pystyy käyttämään sellaisenaan ilman huippuimuriakin, kunhan siihen saadaan sopiva overointi. Tällä hetkellä meillä ei vielä ole valmista tuotetta siihen, mutta että mietinnössä on tällainenkin vaihtoehto, että saisi käyttää sitä. Mutta sitten meillä löytyy tietenkin tämä mobiilitukiasemapaketti ja sitten näitä vuotoantureita. Niin sellainen on jo tänä päivänä löytyy meiltä ja se soveltuu tähän yhtä lailla. Eli sillä järjestetään pelkästään se valvonta sinne ja 10 sensorin paketilla, niin sillä pärjää jo aika pitkään. Sitten täällä on aika jännä kysymys. Tänään uutisoitiin mediassa, että golfvirta saattaa olla pysähtymässä jopa lähivuosikymmeninä, jolloin kesälämpötilat saattaisivat tippua Suomessa jopa 10 astetta. Keskilämpötilat, anteeksi, eikä kesä, ajattelinkin. Mitä tämä tarkoittaisi rakennusalalle ja erityisesti kattorakentamiselle? Haluatko joku vastata tähän kysymykseen? Jos lämpötilat tähän muuttuu näin paljon. Niin, kuin... niin no tulee ensimmäisen mieleen, että ei mitään kauheata paniikkia, että meillähän on Suomessa hyvin edistetyt kattorakenteet, että me pysytään lämpimässä edelleen. Ja tietysti jos miettii rakennusfysiikka-asioita, niin se saattaa kasvattaa sitten toki jotain kondenssitilannetta yläpohjarakenteessa. Mutta
niiden yleisyyttä, mutta en näkisi siinä mitään välitöntä sen suurempaa rakenteiden toimivuudessa siinä heikentymistä sitten. Joo. Minkälaista palautetta me ollaan saatu tuotteista tai näistä kohteista? Onko jatkokehitys jollakin lailla jo menossa eteenpäin ja vai onko jotain semmoista, mitä haluatte esimerkiksi VP Kimmo niin kuin Vilpe Sensen käytöstä ja asiakaspalautteista tässä kertoa? No, itse olen ollut monessa tällaisen niin kuin tekemässä suunnitelmaa moniinkin kohteisiin tässä jo. Ja kyllä siinä niin kuin näitä kohteita, mitkä on ihan valmiiksi astikin päässyt, niin niissä on kyllä tullut paljon hyvää palautetta ja tosiaan justiin niin saatu toimivaan, saatu korjattua se ongelma ja ratkaistua ne kosteusongelmat tietyissä keisseissä on erittäinkin hyvin. Joissakin sitä ei välttämättä sitä eroa näe, jos ei ole niin kuin sellaista akuuttia ongelmaa, niin sitä ei näe välttämättä sitä eroa sillä tavalla, että hei, että nythän tämä niin on laskenut 50% tämä kosteus täällä. Että sehän ei kuitenkaan toimi ihan sillä tavalla, vaan että riippuu myös niistä ympäristöolosuhteista, että mitä se näyttää siellä, mutta se, että kaikissa keisseissä on pystytty päättelemään se, että nyt se ainakin toimii, se tunnetus siellä. Niin se varmistus sen datan kautta on ollut asiakkaallekin tärkeä ja positiivinen asia. Kyllä, ja mun mielestä se rivitaloesimerkki, minkä sä kerroit tuossa, niin sehän nyt on erittäin niin kuin mahtava esimerkki. Ehkä tuossa lähes viimeisempänä kysymyksenä, niin me myynnissä ollaan tehty yhteistyötä monen tyyppisten niin kuin asiakkaiden kanssa, mutta kuka Jari oikeasti pitäisi asentaa nämä sensijärjestelmän tuotteet? No, tietenkin suositeltavaa olisi, että käännettäisiin kattoalan ammattilaisen puoleen, varsinkin siinä tapauksessa, että jos me joudutaan lisäämään sinne tuulettimia sinne katolle, niin että sitä katosta saadaan sitten toimiva muutenkin. Toki jos siellä on tuulettimia, niin Vilpen teknisen neuvonnan avustuksella ne varmasti onnistuu myöskin omatoimisesti. Kattoalan ammattilaisen osuutta tietenkin vielä lisää se, että hän pystyy sitten samalla vähän vilkaisemaan sitä kattoa muutenkin, että onko siellä kaikki asiat kunnossa siinä samassa yhteydessä, kun käy siellä. Niin tämä ylläpito ja huolto, mikä oli tässä jo aikaisemminkin sun esityksessä, niin ei pidä unohtaa siltikään, että siellä voi on tarpeen joka tapauksessa niin kuin huolehtia asioista. Hei, vielä viimeisenä kysymyksenä nyt sitten, Mikko, mistäs jos tällaiseen senseen nyt on kiinnostunut ja innostunut tämän sen webinaarin kautta, niin mistäs tällaisen saa hankittua? Meihin voi olla yhteydessä ja me osataan sitten ohjata, riippuen alan ihmisestä, kuka henkilö on kyseessä, niin mistä tämmöisen löytää. Ja mistä päin Suomeen. Kyllä. Hyvä. Hei, kiitoksia. Mun kysymykset loppui. Kiitos webinaarin osallistujille ja kiitos vastauksista. Ja toivottavasti asiakkaat sai vähän vinkkejä, että mitä tällä tuotteella voidaan tehdä. Ja tehdään jatkossakin hyviä kattoja ja tutkitaan ja ollaan ajan hermolla ja tutkimuksen harjalla. Kiitos mun puolesta, kollegat. Kiitos. Kiitos.